Next to skate, representing Finland, Julia Turkila. Ja sitten lupaamaani suomalaisväriä, Julia Turkkila, Tarja Sipilän valmennettava, ikää 18 vuotta. Siitä huolimatta kokemusta arvokisoista jo niin EMM-tasolla kuin Junnu MM-kisoistakin. Hän on ollut 6 kertaa mukana, kun lasketaan junnukisat arvokisoissa, ja aina hän on edennyt vapaa-ohjelmaan asti. Ja sitä samaa uskaltaa odottaa tänäänkin. Julia Turkkila luistelee Igor Stravinskin musiikkiin Tuli lintu. Ja aloittaa hyppy-yhdistelmällä. Ja hän vetää kiinni tuon toisen kolmoistulpin tästä yhdistelmästä, vaikka ensimmäisen alastulo jäi hieman vaikeaksi ponnistaa, mutta hyvä niin, alastulo kuitenkin 2 jalalle. Pientä miinusta tulee, mutta tärkeää oli se, että hän sai tuon kolmois-kolmois-yhdistelmän puristettua. Ja sitten yhdistävistä askelista kolmoissalkko. Se on varma. Hänellä on balettitausta, sen olemme monasti kertoneet, ja se kyllä näkyy tuossa luistelussa. Kaksoisaksel tyylikkäästi tähän hitaaseen osaan ja sitten hyvin tempoisasti tuohon yhdistelmäpiruettiin. Hieno variaatio kyykkyasennossa ja samoin tässä pystyasennossa yhdistelmäpiruetin. Kyllä. Jälleen kerran erittäin hyvä luistelu Julia Turkkilalta. Täytyy kyllä ihailla hänen kilpailijan hermojaan. Tämä on jo 7. arvokisa ja epäonnistumisia ei ole matkan varrelle sattunut. Hän on pystynyt luistelemaan omalla tasollaan ja pikkuhiljaa, näin uskon, tuo taso myös nousee sitten kohti Euroopan eliittiä. Yhdistelmässä jälkimmäisen tulpin alastulo 2 jalalle. Se sieltä ehkä ainoana pienenä miinuksena jää. Mielestäni hän on myös saanut hiukan tempoa lisää luisteluunsa. Tällä hetkellä vaaditaan 46 pistettä siihen, että varmistuu paikka vapaa-ohjelmassa. Uskon, että se tulee ilman muuta. Tulisiko uran ensimmäinen 50 lyhyt ohjelmassa? Se olisi nyt hyvään paikkaan. Toistaiseksi 4 naista on tuon rajan ylittänyt. Ja nyt sitten Julia Turkkilan pisteet. Tarja Sipilä, valmentaja, jännittää siinä vierellä. Ja kyllä, 51.47. Hienosti uusi ennätys tärkeässä paikassa. Ja hän menee tässä vaiheessa kilpailun 3. Hieno juttu. No niin, Julia, onneksi olkoon uudet omat ennätyspisteet kansainvälisellä tasolla. Mitä sanot luistelusta? No, oli tosi hyvä, että
kauden niin kuin paras ohjelma nyt tuli tänne ja pystyi nauttia. Toi yleisökin tuli tollaan mukaan, niin oli tosi ihan alustella. Vilkasit tuossa vähän noita pisteiden tasoja, miltä se näytti? No, yksi piruetti oli sillain, hain nelostasoa, mutta tuli kolmoseksi. Et jäi vajaaksi 8 kierrosta yhdessä asennossa, mutta ihan hyvä muuten, hyvät muuten oli. Ja tuo tekniset pisteet hän tarkoittaa sitä, että myös se MM-raja nyt tämän lyhytohjelman osalta on rikki. Joo, no se on jo hyvä tavoite.